Oletteko valmiit? Tässä on The Spectre. No niin, oikein mukavaa iltapäivää meille täällä. Me on tottunut soittaa näin päiväsnöllä. En tiedä, miten tässä tulee, mutta yritetään kuitenkin. Vasta sitten ämöisinä illan tunteina ollaan normaalisti soittamaan. Hei, tervetuloa! Me ollaan tuolta Porin puolesta Spectreen. Pistämme teille tästä ensimmäiseksi vanhan ikivihreän kautta kappaleen. Saamme tätä Golden Earring. Tulkaa ihmiset tänne jortsailemaan tänne eturiviin. Täällä on kuumia kavereita täällä lavalla. Vanhoja ja elähtäneitä. Kuumia kavereita täällä lavalla, niin siinä ainakin lämpöjä sitten. Noniin, nyt lopetetaan tämä spiikki tähän ja lähdemme käyntiin. Mitä Harri, onko sulla jotain tähän lisättävää vielä? Mennään jo. Thank you.
oikein paljon. Olemaan kuljettaja, tosiaan oli hänen autonsakin. Hän on sen verran, sanotaanko, perso tolle julkisuudelle. On, todella. Hän on. No, tunnustetusti hän tykkää siitä, että hänestä pidetään. Ja hän tykkää ilmeisesti myös siitä, että Suomen poliisivoimat rakastaa häntä. Kyllä. Harjoitti iloisen pikavoiton tossa. Itse asiassa tässä kävi niin, että Rami sanoi koko matkan, että nyt pitäisi ottaa tonne sellainen kuva bändistä, että ollaan menossa niinku keikka paikalle. Ja koska sellaista paikkaa ei missään kohtaa siinä matkalla tuli ja Harri ajattelee tätä kuvaa, että tarvitsitte oikein kunnolla koko rahan edestä. Se maksaa varmaan 178 euroa. Mutta miksei se hyvä asia, että voisi bändikuvaa ottaa. Ei se bändikuva pitää kallis silti. Jos Harri maksaa sen vielä. Harri, me lukattiin laulaa tähän sen varhain tuttu kappale, että tili tuli, tili veri, sano minkäs te. No, ei kiusata Harria edempään, jatkamme itsemme kiusaavista Rautalampa humppamusiikilla. Kyllä, tätä voi tanssia humppana. Voi näyttääkö Harrinilla humppata? Ei, en mä näytä. En mä härkäparina en pelaa tanssimaan. Kuitenkaan, tämä kertoo kiitolinjoista tämä kappale, tämä on Y-linjallain. Ei lyödä lyötyä tämän enempää, paitsi vähän näin päästä. Mennään ohjelmassa eteenpäin. Meillä lukee tällä seuraavaksi erään cover-kappaleen nimi. Itse asiassa tällä kappaleella ja käsittääkseni tuolla edellä kuululla yhtyeellä on jonkunasteinen olennainen yhteys. Mutta ei paljasteta mikään. Emme valjasta tätä. Te pääsette tästä jyvälle, kun lähdemme soittamaan tätä kappaletta. Sori Mikko. Thank you.
Tää on ikivanha tuttu kappale kaikille. Tää on nyt tässä. Se ei oo kiinni. Niin tähän liittyy sen tarve, kun Harri oli kerran tuolla pormestarin luorossa ja se aamulla heräsi ja se sanoi aamulla siinä lähteessä, että se ei oo kiinni. Sinullakin on. Thank you.
oikein kovasti, kiitoksia. Kiitos. Anna juna käyntiin seuraavassa kappaleessa. Ja jostain kumman syystä meidän komppikitaristimme Esa alkaa riisumaan tässä kohtaa kenkiä. Tämä on jonkun asteinen traditio tämäkin. Mutta siinä eturivissä kannattaa olla vähän varovaisia. Eturivissä ollaan varovaisia todellakin. Tämä seuraava kappaleemme pitää sisällään huikean akrobaattinumeron. Olemme myöskin rotaampaa soittava ihmispyramiidi. Ainakin pyrimme siihen. Emme tiedä, toteutuuko se tällä kertaa. Yle Ilmoja, Rautalkaventorin bandirollia hipoen. Katsotaan, mitä tapahtuu. Emme tiedä vielä tässä kohtaa. Onko valmiina? Thank you.
enemmän kuin hullu rakkauteen. Meillä on jopa nää biisien nimet välillä hukassa, mutta tää seuraava kappale kertoo taikakaasuttimesta, eli nelikurkkuisesta holleusta. Voi olla, että huomenna ollaan puistikadoksissa. Se on todennäköistä. Todennäköistä meikäläiselle viinaa. Mikä sä sanoit, tää on seuraava kappale? Taikakaasutin. Taikakaasutin. Tarkemmin sanottuna tarina nelikurkkuisesta holleusta. Keskivaikee keksiä, että tuosta joku Rautalan kappale saatais aikaisin. Palutan vähän, mikä tää niin kuin on? En kerro. Märin kerro. Nyt vaan. Tuut perässä. Tästä se lähtee. Mikä sointu alku? Ei.
dramaattiselta ja enemmän tavalliselta suomalaiselta rautakapelilta. Kyllä, meillä on yksi kappale vielä jäljellä. Ja tämä kappale on sellainen kappale, joka... En tiedä, tullaanko tänä iltana myöhemmin se vielä kuulemaan, koska tämän kappaleen alkuperäinen esittäjä tulee tänne lauteille myöhemmin tänään. Tää liittyy vanha tuttu pomarkkulainen kertotaulutehtävä. Turn around. Harille täytyy puhua englantia ja se on laittanut tunnu turvaporolasit. Mikä kappale voisi olla kysymyksessä? Tämä ei ole Pet Shop Boysia, ei ole. Eikä Reijo Taipaletta. Tämä on 49, eli 7x7 tämä kappale. Ja siitä laitetaan tämä mylly jauhamaan. Tämän myötä me haluamme kiittää teitä oikein kaikkia mukavasta ja miellyttävästä seurasta. Hyvän ääran muuten ja Räkkäri Jussikin tuolla. Meillä Jussi on tuolla tullut katsomaan menikin jo. Hei, kiitoksia teille kaikille. Spektri kiittää teitä kaikkia. Nähdään taas joskus. Tämä kappale on nimeltänsä 7x7, eli... Paljon? 49. 7x7. No pistetään käyntiin. Kiitoksia kaikille. The Spectre.